Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, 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 oj! Huomenta, Saara täältä taas ja tänään ollaan Alicantes. Tänään on tietenkin luvassa vähän kalliohyppyä, kun niitä on pyydetty. Tuolla noin. Näkyy tommonen saari. Täällä ei hirveästi mitään spotteja todellakaan oo, mut siellä pitäisi olla. Ja märkäpuut on tietenkin mukana, koska vesi on aika kylmää. Mut pienet kartsosessarit mennään heittämään sinne. Nina on vielä suihkus. Sit syödään vähän aamupalaa meidän parvekkeella. Tietenkin tää koko parveke on meidän. Aika iso parveke. Kelpaa kyllä syödä näissä maisemissa vähän aamupalaa. Ja sitten kauan odotetut kartsosessarit. Nina ajaa ja mun rooli on tietenkin avata portit. Totta kai mullakin ajokortti löytyy ja olisi kiva ajaa, mutta on tää napin painaminenkin ihan hyvä rooli kuitenkin. Älä sano! Miten voi olla tolla? Älä sano! Miten voi olla tolla, että se putoaa suoraan? No niin, kiitos. Santa Paula! Santa Paula! Santa Paula! Täällä ollaan. 4:30 is the last hour to come back. Okay. You come back 1:30. Water taxi. Meidän molemmat kuskit joi tuolla äsken vähän olutta. Tuolta on silti kovaa, että päästään perille. Siellä on Tabarka, todella vaikuttavan näköinen saari. Thank you, water ducks. Thank you, Tabarka. Mikä on ensivaikutelmat? No, todella vakuuttava kaupunki. En mä tiedä kaupunki, saari. Mikä tänne saari. Kyllä tää Alille tuo lisäpisteitä. Tuo. Luulis se ikin tiedä, siellä voi olla Patrik ja Seba. Sitä ei tiedä. Mallorcan vanhat ystäviksi. Voi olla tullut tänne luolaan. Niin on kanssa valmistautumassa pieniin kartsosessareihin. Märkäpuut tietenkin päällä, koska eihän se vesi oo kuin jotain ehkä 16 astetta lämmintä. Täällä on tämmönen spotti, mikä löydettiin. Ei oo tietenkään mikään kauhean mairitteleva. Metrejä ei oo toki montaa. Mut syvyyttä pitäisi olla ihan hyvin. Vesi on kirkasta. Tietenkin Legendrick Gymin paita päällä. Iso shoutout. Menkää ottaa haltuun. Te ootte katsojat pyytänyt tosi usein jotain Game of Flip tai Game of Trick videoita, mutta eihän me osata mitään temppuja ja volta, niin me otetaan tietenkin Game of Kartsa. Kyllä. Tänään lähtee sellaiset gameit, että ei ole ennen nähty. Toivottavasti ainakin. Toivottavasti. Eli säännöt on periaatteessa samat kuin Game of Flip tai Game of Trick vai mitä näitä nyt on. Eli vuorotelle valitaan hyppy ja sit toinen tekee tietenkin perässä. Jos epäonnistuu, niin saa kirjaimen ja sit vuoro vaihtuu. Eikö se niin mene se homma? Menee. Eli Game of Kartsa on päivän nimi, homman nimi, pelin nimi. Ja ei tässä muu auta, nyt on pakko lähteä vetää. Eli voittaja kartta. Kivi, paperi, taksi. Ai ai! Niin on sai kunnian aloittaa. Siis voittaja päättää kumpi aloittaa. Älä lähde. Tietenkin se niin jo. Ai ja. No mitä sä lähet päättää? Kyllä mä päätän, että Ara aloittaa. Älä sano. Kuitenkin. Älä sano, no se on pakko tehdä sitten. Tiedän auta. Mä lähetään sen taas. Mikä lähtee ekana? Enää. Niin se on ensimmäinen hyppy takana. Se on jännä, mitä aina uusi potti yllättää paljon jännittää, mutta kai se ihan hyvin taipuu, mitkä on Niinon mietteet. No mun pitäis toi sama vetää, mä en oo ikinä tota tehnyt. Ai ai. Mun muistaakseni mä en oo ikinä koittanut tota. Toi on mulle yksi helpoimpi, niin mulla oli pakko aloittaa sillä. Katsotaan. Mut tsemppi, kyllä sä saat sen taipua. Toivotaan, että se taipuu. Hei! Se oli kartsa! Ei tuu haita! Ei tuu haita! Äijä veti sitten peruskartsan vaan, ihan ok sellainen, mutta toki tosta kirjain Ninolle laitetaan. Eli tilanne on, Ninolla on K. Tietenkin Aralla on vielä nolla, eli ei mitään. Siellä se äijä vääntää menemään. Kuulemma haita pelkää. Ensimmäinen juttu, mitä me katsottiin YouTubessa, mitä mä katsoin YouTubessa videoa, niin että meidän lomapaikan vieressä oli hai nähty. Se, oli se on totta. Se oli purru jotain naista. Niin. Toinen kierros. Panokset kovenee toki. Mika Kartsa, eli juoksua ilmassa pitää olla. Anna sanoa, että siellä on kivi. Jos mun kallo murtuu, niin tuu äkkiä tuohon. Mä tuun. Mika Harteet, taas sulle. Oi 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 oi! Tääliäkö hassu, mut kyllä tää läpi menee. No niin, Aran pitäis vetää Mika Kartsa, mutta sitä pelottaa. Kyllä vähän pelottaa. Se on myönnettävä, snadisti, koska
Tää ei oo mikään vahvi ja mulki tulee aina niskoin tää. Ja käsiä ei laiteta. Se on totta. Muuta se ei mene läpi. Hui! Aika hyvä! Aika hyvä! Ja poika kiipee. Tää on nyt aika vakio multa. Linolle vähän haastetta. Tietenkin 360 kartta. Kalliolta en aina tehnyt itse asiassa. Etkä? En oo ikinä ennen kalliolta tehnyt. Tää on paljon! Se on pakko tehdä. Aika vaikuttava. No niin, tilanne on siis edelleen Ninolla K. Aralla ei mitään vielä. Ja nyt on Ninon vuoro koittaa. Näin on lännä. 360 kartsa. Miten voi kuumottaa näin paljon vaikka? Korkeutta ei oo toki paljon, joten ei hätää. Joo. Älä tuu hai, älä tule. Oi, oi, oi. Todella lähellä oli. Mut ei kyllä tota ihan voi hyväksyä, mut paras ikinä tähän mennessä. Ai! Ai, tulee! Ei, ei tuu. Tietenkin tosta on kirjeen toki annettava, valitettavasti. Mut katsotaan mitä Nino keksii seuraavaksi. Ninolla on pari pahaa toki tulossa. Niistä on puhuttu tuolla Santa Paulan kujilla ja kaduilla. Joten pieni pelko on. Koitetaan nyt sitä volttikartsaa. Oikeesti? Joo. Mä en oo ikin tehnyt onnistumista. Se menee joko volttina tai sitten ei se selälleen tuu. Ei se, ei, ei se selälleen. Joo. Tietenkin mahalteen tai päältä. Niin. Oi oi oi! Oi oi oi! Siinä ois ollut mahis, mut se aika mahalta tuli. Todella rohkea yritys. Tästä tulee kyllä isot respektit Ninalle. Mä en ikinä oo tehnyt tätä hyppyä. Se on ajatuksenakin niin kuumottava, kun on tehnyt vaan 1,5 lähinnä. Perus volttiikaan mä en tee ikinä mielellä. Kyllä mun on pakko vaan sanoa, että videotarkistukselle mennään. Näyttää ihan 1,5 halpa ja ollaan tulossa aivan mahaltein. Loppuun pieni taitto, tää on pakko hyväksyä. Kyllä. Todella vaikuttava suoritus. Pistät kyllä niinku pahan mulle. Voltti kartsa. Ai ai ai. Kyllä videotarkistus pitää. Siis... Katotaan. Miten se meni? Okei, 1,5. Kerä on. Avataan kerä. Ollaan melkein tulossa pää edelleen. Lähdetään hakeen voltti satasta ja siitä tietenkin kartsa lähtiin. Okei. Okay. Mitä taisi olla? Oli. Tuutu vähän otsassa. Oi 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 oi. Se oli hieno hyppy, sitä ei tuu kieltää, mut siinä ei menty pään yli, joten Nino taisi ottaa kirjaimen. Kolmas, eiks ollut? Oli kolmas. Joo, mutta Nino on nyt aika paha uhkaus fulli kartsasta, mitä ei oo toki ikinä tehty, joten nyt voi homma kääntyy vähän, tasottuu. Kierre korkki tuplana. Se on. 1,5 fullia, mutta ei siinä kyllä kartsaa ollu. Eli tietenkin Kainer kartsaa ja se on kieltämättä aika kuumattava tästä. Katotaan, taipuuko vai ei? Apua. Apua, jees, salve. Ai, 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 ai. Nyt oikeesti, ai, ui, ui, ui. Pellu, taas sulle. Ja toki myös kaikki muut legendrittimin. Katotaan. Oi, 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 oi. Hypystä kyllä pisteet. Ei. Mutta kartsana se ei tullu. Kuitenkaan alas. Nyt ollaan jännittävä tempun äärellä. 720 kartsa. Tupla, no. Niin. No, onnea. Ai oi oi. Aika. Se oli vaikuttava. Toki se taipui sitten lopulta. Ei ollut usko itteenikään ihan korkealla, mutta nyt tietenkin niiden pitäisi tehdä sama. Että se olisi vielä pelissä mukana. Katsotaan miten käy. Totta kai mä toivon, että se onnistuu, ei mutta... Ei mennyt 360 kartsakaan, mutta 720 voi mennä. Se voi mennä. Koitetaan se. Koitetaan. Oh, oi joo. Oi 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 oi. Ei se tietenkään kartsa ollut, mutta yritys oli hyvä. Tuppa kierrettä oli. Taisi olla tää kisa siinä. Nino otti sen viimeisen niitin, eli Aan.
Eli kartsa tuli täyteen, 6 kirjainta. Ei todellakaan voi kieltää, ettei Ninossa olisi ollut vastusta. Rohkeutta riitti. Ja toki Ninolla on myös polvivaivoja, mitä ei pidä unohtaa. Että hyvä oli vastus. Iso sauta on tietenkin Nino Erlingille. Se väittää, että se ei seuraa, ei haluu. Vai mitä mieltä oot? Joo. Minkään toki seuraavaan, jos teillä on sellainen ajatus päässä liikkunut tässä. Niinpä. Ja tietenkin menkää seuraa Legendrikkymiä. Legendrikkymiä mieluummin vielä. Tietenkin voitte mua käydä seuraa, eli Araa. Ja tietenkin myös se on pakko tehdä. Tää kilpailuhan oli yhteistyössä. Se on pakko tehdä ja Legendrikkymiä on järjestetty. Oli. Joo, se on pakko tehdä. Tällä kertaa me ei voita. Katsotaan sitten trikkauksen saralla seuraavaksi. Se on totta. Et se on pakko tehdä vei kalliohypyissä, mutta seuraavaksi kun polvikin on kunnossa, niin trikkauksen saralla otetaan uusinta. Mitä? Pistäkää katsojat kommentteihin, pitäisikö ottaa trikkauksen saralla samanlainen battle Ninonkaan? Puhukaa paljon siitä. Pistäkää kommentti, mutta hei, hyvä kilpailu oli. Ansaittu voitto ja kiitos. Revatsi tulee olemaan viimeistään ensi matkalla. Kyllä, todellakin. Muistakaa tässä välissä vaikka tilata kanava, jos teitä kiinnostaa tämmöiset hommelit. Ja nyt jatketaan sitä kalliohyppelyä. Nakuinti vuorossa. Oisko se? Ei se varmaan pahitteeksi olis tässä näin. Tää on kyllä kylmää. Onko? On. Tää on pakko tehdä. Toki. Ei tää kun poistaa. Älä sano, että tästä meni mainostuma. Kiitos, että katsoit video. Paina peukut ylös. Tilaa kanavaa. Tää oli Tabarka ja Santa Paula! Santa Paula! Se on moro, nähdään ensi videossa.